saarnamies on pohjoisesta Hannes Hässikäinen. Varreltansa lyhyt, mutta hengen jättiläinen. Kansa alkaa hälistä, esirripun välistä, kun taas Hässikäinen työntää puolikaljun pään. Kätensä hän kohottaa ja siunaa kuulijansa. Teltta yleisö on naisia pääosaltansa. Saarna heidät lumoaa, lattialle kumoaa. Seurakunta hurmiossa sätkii selällään. Toimituksen tarkoitus on pirun karkoitus. Sanan kuulijat kun puoli pyörryksissä mataa. Saarnaajan on aika sakramenttia jo jakaa. Se ei tule kupista, paimen sauvan nupista. Vuotava on sisarille vesi elämän. Eturivin kepeästi hengen jätti kiertää. Pelastusta nopeasti vartalollaan hiertää. Hässikäinen kuiskuttaa, ehtoollista ruiskuttaa. Takariviin puolen tunnin päästä ehtii hän. Veitsi pysyy tanassa, on voimaa sanassa. Mutta takarivissä on istuallaan nainen. Hässikäisen mieleen epäilys lyö pahanlainen. Miksei sisar paatunut, olekaan tuo kaatunut. Tässä sormet pelissä on itse saatanan. Mutta pian rinnasta jo poistuu painolasti. Nainen kuuro mykkä on tuo syntymästään asti. Vika onkin kuulossa, eikä harta luulossa. Hässikäinen helpotuksen tuntee valtavan. Harmonisoi kiitosta ja tukee siitosta. Hässikäinen pistävästi silmiin katsoo mykkää. Sitten sille mulkustansa mällin suuhun lykkää. Kiihtyneenä kutista, nainen alkaa mutista. Päänsä vetää taaksepäin ja haukkoo henkeään. Sitten syttyy naisen silmiin aivan uusi kiilto. Lisää munaa! Huutaa hän, se on kuin veitsen viilto. Nyt se alkaa puhua, eikä tää oo puhua. Hässikäinen aluksi ei usko itsekään. Tehtävä on täytetty ja ihme näytetty.